Joo, mun nimi on Bunkku ja mä opetan teille tänään hard flipin. Joo, sun pitää ostaa hard flipissä fronttipoppari. Ja flippi. Pistää levistää yhteen. Sit tulee hard. Ja sä voit tietenkin vetää niitä flippejä, fronttipoppareita ja hardeja eri obstakkeleista. Joo, opettele mieluummin se hardi, kun se vitun mongo variaali. No niin, oliko tässä haettu? Kyllä. Kiitos kun katsot videoja. Toivottavasti opit tän tempun. Älä anta liikaa stressiä tosta hardflipistä. Se on aika vaikea. Viimeistäkin kuulee se. Eihä!